Janno van Arkaari. Ykkönen nelosesta, kakkonen ykkösestä, kolmonen kutosesta ja nelonen vitosesta. Ja ylituomari on antanut kopitusluvan, eli tällä hetkellä siellä on koirat täällä niin sanotulla kopitusalueella. Joku on käynnissä. Ei nyt seuraava lähtö, taas Toto lähtee. Innolla ja riemulla Totoa maan. Voittamaan ne hyviä palkintoja. Lähettää lippu on nyt ylhäällä. Hei Miro. Mä en tiedä, että... Koirat on kopeissa ja pupuilta on liikkeelle ja näin. Seuraavalle matkalle lähtee siis 4 vippettiä. Ja kolmoskoiran johdossa mennään tällä hetkellä minuutin 3 nokkonen.